Arto Lauri 256, Nostradamus Putin now. Todella upea tieto, että Fennovoima-hanke on lopetettu ja kielletty venäläisen taustan takia. Tästä aiheesta sitten kertoo 8. maaliskuuta 2022 TT tämmöinen jutun. Varmayhtiön murto muistuttaa, että ydinenergia ole kuitenkaan taloudellisesti kannattava ilman julkisia tukia. Hän kehoittaa panostamaan uusiutuvien energialähteiden erityisesti tuulivoiman kehittämiseen ja rakentamiseen osana Euroopan vihreää siirtymää. Aurinkovoima totta kai. Eli mielenkiintoinen tieto tässä asiassa, että sanot, että ydinvoima, kun ajoja on haukuttu sitä, että tuulivoima ei voida rakentaa ilman tukiaisia. Tässä onkin yhtäkkiä, tai siis jopa myönnetään, että tässä on tilanne ihan päinvastoin. Eli tuulivoimalla ja aurinkovoimalla ei tarvitse tukia, ne pärjää ilmankin, mutta ydinvoima tarvitsee jatkuvasti suunnatonta valtion tukiaisjärjestelmää, jotta sitä ylipäätänsä voidaan vielä ajatella. Ja mennään eteenpäin. Suorastaan uskomatonta tekstiä. Marko Vanhanen tämän toi esille. Ja tämä on sitten raamattu, tuo suomalainen raamattukäännös 1992, eli viimeisin ja virallinen Hesekia 38. Kattokas mitä täällä lukee. Mä pelkistän tämän sanamme. Ihminen käännä katseesi kohti Maagogin maata, kohti Gogia, Mesekin ja Tuupalin ylintä ruhtinasta ja julista hänelle tuomio. Sano hänelle, näin sanoi Herra Jumala, Gog, Mesekin ja Tuupalin ylin ruhtinasta, minä käyn sinua vastaan. Minä kuljetan sinua paikassa toiseen. Minä panen koukut leukoihisi ja tuon nähtäväksi sinut ja koko sotajoukkosi, hevosesi ja ratsumiesi, kaikki täysissä varusteissa, koko suuren joukon pitkine, pyörine, kilpinen, miekkamiehiä kaikki. Heidän kansan ovat Persian, Nuupian ja Putinin miehet. Siis suoraan sanotaan, Putinin miehet. Kaikilla kilvet ja kypärät, heidän kanssaan ovat Koomer ja Petto Togarna, kaikki perimän pohjoisen joukot, siis huomakka, kaikki perimän pohjoisen joukot, sinun kanssasi on monia kansoja. Siis ajatelkaa, suora varoitetaan ja annetaan tuomio nykyiselle Venäjän Putinin joukolle. Ja se sanotaan jopa sanasta kirjaimelta suoraan Putinin joukot. Siitä huolimatta täällä Suomessa nämä Venäjän trollit huutaa pääpunaisina, että ei, että Raamattu on väärässä. Tämä on tilanne. Mä juoksutan tähän nyt muitakin tämmöisiä pyhiä kirjoituksia, mutta nimenomaan nämä raamat, ja tämä on vielä Vanhan testamentin puolelta ilmestyskirjasta kertovia faktoja. Jo yli 2000 vuotta sitten haluttiin varoittaa ihmiskunta tulevasta Venäjän Putinin joukosta, ja se on sanasta sanaa Putinin joukot. Mennään eteenpäin. Kasataan lisää Putinille rasitteita alansa parhaimmista ja pätevimmistä raamatun tuntijoista ja ilmestyskirjan tutkijoista. Tämä on nyt sitten Nostradamus, aikamme profeetta. Hänen tämmöinen punakantinen kirja. Täältä löytyy, koska tämä on sitten julkaistu. 1981 lukee tuolla ainakin. Katsotaan sieltä. Tuo on hyvin, hyvin ratkaiseva säe. Vuonna 1999 7. kuussa taivalta tulee suuri kauhistuttava kuningas.
Hänessä herää Angolmoisin suuri kuningas. Maaliskuun päiviltä hän hallitsee onnellisesti, siis itselleen onnekkaasti. Eli Putin tuli valtaan, kuten tiedämme, siis pääministeriksi heinäkuussa 1999. Ja seuraavan vuoden 2000 maaliskuussa hänestä tuli presidentti, kun hän anasti presidenttiviran Jeltsinilta. Sopi aivan täysin nimenomaan ja vain Putinin, koska kerran tästä on aikaa jo tosiaankin, niin 22 vuotta, kun tämä on tapahtunut. Eli kaikki muut normaali presidentit, mitä yleensä selitetään, ja kaiken maailman keurkepussit ja opamat sun muut, mitä tässä on, niin ne on aikoja sitten jo ollut se lyhyen 4, 6, 8 vuoden presidenttikauden ohitteen, mitä he nyt sitten on kerin olemankin. 8 vuotta. Putin ja Putin. Ja tämä sitten, että hän tosiaan, tässä on 2 terävää tarkkaa päivämäärä 500 vuotta etukäteen. Ja tämä Angelhos, niin siinä sanotaan sitten suoraan niin se ennustissa, että hän tulee hallitsemaan Hunni-Attilan anastamia alueita, hallitsemia alueita Hunni-Attila hengessä. Tämä, just nämä hengennostatukset perustuu siihen. Siellä on kaikki tarkkaan sanottu. Ja mennään eteenpäin. Venäjän tuomio tulee olemaan karu. Siis Putinin joukkojen. Kookin tuho 39 Hesekia. Ihminen julista Kookille tuomio sanoo, näin sanoi Herra Jumala Kook, Mesekin ja Tuupalin ylinruhtinas. Minä käyn sinua vastaan. Minä kuljetan sinua paikasta toiseen. Minä haluan, talutan sinua. Minä ajan sinut liikkeelle pohjoisen periltä ja tuon sinut Israelin vuorille. Siellä minä isken jousen vasemmasta kädestäsi ja sivalan oikeasta kädestäsi nuolet. Israelin vuorilla sinä kaadut, sinä ja kaikki sinun joukkosi. Kansat, jotka ovat mukanasi, minä annan sinut petolintujen, kaikkien siivekkönäinen ja kaikkien metsän eläinten ruuaksi. Sinä kaadut taistelukentällä, niin minä olen päättänyt, sanoi Herra Jumala. Minä sinkoan tulenne maakokin maahan ja sytytän tulen meren rannoille asuvien kansojen maat. Silloin nuo kansat, jotka luulivat olevansa turvassa, tietävät, että minä olen Herra. Oman kansani Israelin minä opetan tuntemaan pyhän nimeni. Enää minä en salli nimeäni häväistävän. Kaikki kansat tulevat tietämään, että minä olen Herra Israelin pyhä. Näin käy, sanoo Herra Jumala. Näin tapahtuu. Se päivä tulee, josta minä olen puhunut. Israelaiset lähtevät kaupunkista, sytyttävät tulen ja heittävät siihen aseet, pyöreät kilvet ja pitkät kilvet, jouset, nuolet, nuijat ja keihät. Niitä riittää poltettavaksi 7 vuotta. He eivät käy kokoamassa risuja, eivätkä kaada metsän puita, vaan tekevät tulen aseista. He ryöstävät ryöstäjänsä, rosvoavat niiltä, jotka ovat heitä rosvanneet. Näin sanoi Herra Jumala. Sinä päivänä minä osoitan Kookille Israelista hautapaikan Aparimin laakson, joka on Kuolleenmeren itään. Ja se hauta sulkee kulkijoilta tien. Sinne haudataan Kuuk ja koko hänen korskaa joukkonsa. Ja sitä laaksoa kutsutaan Kookin joukkion laaksoksi. Israelaiset hautavat heidät puhdistaakseen maansa saastasta, ja tämä työ kestää 7 kuukautta. Maan kaikki asukkaat ovat hautaamassa kaatuneita, ja he saavat siitä kiitokset sinä päivänä, jona minä tuon julki kunniani, niin näin sanoi Herra Jumala. Tämä on karua tekstiä Putinin joukon tulevasta kohtalosta, ja sitä huomakkaa kaikki, jotka seuraavat Kookin Putinin joukkoja. Kokevat tämä kohtalo. Ja mennään eteenpäin. Tässä on taas Ibrahim VSN artikkelia, eli Nostradamuksen poika, mikä pakeni, oliko se Algeriahan, paavin valta vastaan, niin hän julkaisi sitten isänsä perintöä ilman inkvisition rasitetta. Ja siellä lukee näin. Tämä ensinnäkin kertoo kauhean hyvin tämä
sitten osuvuudet, kuinka taitavasti hän osaa asioita käsitteellä. Torvi soi voitokaasi Atlantin takaa. Kenian mies, siis huomakka, Kenian mies väistyy jälkeen kauden kahden. Tämä Obama Portugalin siirtomalaakerit jakaa. Portugalin siirtomalaakerit jakaa. Tämä on sitten juuri nimenomaan tätä latinalaisten alueiden leviämistä Amerikkaan. Ja tämä kertoo kaiken. Kultatukka pystyttää muurit etelään, erottaa säädystään entiset valtiot. Mahtimiehet maa nousee vastaan estämään vapauksista johtajansa kalliit lunnat. Eli tämä, että Trumpia ei anneta olla kuin yhden kauden. Ja sitten täällä on tämmöisiä yksityiskohtia paljon. Suuri valta Syyriassa seinä vasten. Nousee Teslan vaunut ilmaan kaikkialla. Tämä on niin kuin näette, tämä on taas sitä, kun Venäjä menee ja Syyria alkaa riahumaan siellä. Ja tämä Teslan vaunut on mielenkiintoinen. Mehän tiedämme, että Teslan vaunut ammutti avaruuteen. Ja materiaalia löytyy lisää täältä sitten paljon. Tämä kertoo nimenomaan sitä jaksoa. Nämä kertoo niitä, kuin täsmällistä ja tarkkaa ennustamista tässä on. Tämä on taas koronaa. Pysäyttää työ ankarin taurin nopean. Ja siinä sitten vuonajona kasvaa liha ihan karja. Tämä on keinolihakeskustelu, niin kuin tiedämme. Tämä on lähtenyt käyntiin. Ja tämä kertoo Ukrainan nykytilanteesta. Liittouma, Venäjän liittouma on vaikea pitää jäsentään. Jälleen riidat niemen yltyy taisteluksi. Tämä on taas sitten Kriminiemimaa. Ja sitten tämä on valitettavasti Ukrainan kohtalo. Katkaistaan miekalla pää kerran viimeisen. Eli Venäjä miehittää viimeisen kerran Ukraina. Polonia uhkaa, siis Puolaa uhkaa vaan eri suunnasta. Jää tapauspuheen uhoin yhteenotoksi. Eli vaan pakko päästää KK on viimein pannasta, eli nyt päästetään Venäjä kokonaan irti. Tässä on konjunktio, merkkinen ajan kohtaa, planeettaa 6. Taivaisiin pakenee yhä useampi siis. Ja sitten tämä koillisväylä avautuu, upouusi. Tämä on juuri sitä, että kun Venäjä sulkee ilmatilansa, niin täytyy tehdä uusi reitti. Ja tämä on taas chemtrailausta. Tomu yskittävä aina sakeampi. Ja tämä on aika outo juttu tämä. Vuonna, jona kohtaa Jupiter Warfare ylittää Salmen pohjoisen tien rauten. Tämä viittaa kyllä nyt isompaan, massiivisempaan hyökkäyksiä Alaskan suunnalle. Koneen saavutettu on Alfa Omega, eli kaiken lähde Amerikka. Kalliston tapa tähtien kiertolainen. Tämä on mielenkiintoinen tieto, tämä Suomen kannalta. Yhtyy emämaahan vaivoin Karelia. Tämä on silloin, kun Venäjä on nuijittu Siperian taakse ja lopetettu, niin Suomi saa Karjalan takaisin. Karelia ei paljeta varaa. Äänet kaukaa vanhat pannasta vapautuu, häviää pyhän kirjan viimeiset muistot. Tämä on sitä, kun vapautetaan niin sanottu ryssäviha ja sitten tulee tämä, että häviää, siis uskonnon rappeutuva. Yksi urhea kuuden puolesta uhrautuu, puheen Marian kirvoittaa synninpistot. Eli katolinen kirkko tajuaa tekemiään virheitä ja siirtyy Venäjän vastustajaksi. Ja ajasta kertoo meidän ajasta paljon. On sama, onko mies vai onko miehimys, on sama, onko kone vai onko ihminen. Tämä on siis tätä homo-lesbo-keskustelua, rappiota, ja sitten se on tässä seksirobotista puhutaan. Vaikka naiselle toiseen naisen vihkimys, tämä on niin kuin lesbo-juttua, ja sallittu vaikka moneen kesken naiminen ja homolakia. Tämä nyt tuntee kaikki ydinavikoitumisena. Vuonna kuivuus, kuumuus, ennätyksellinen. Palvelee metalli jokaista kotona. Tämä on just näitä kotirobot-juttuja. Sitten tämä on 2004 tapahtuma. Järisee indukseen merellä aaltona. Riemu vuonna tienhaarassa on ihminen. Eli nyt alkaa uudet isot tuulet pyyhkimään. Tästä alkaa tämä meidän aika. Britannia aloitti itsenäisyyspäivä yhden tulkinnan mukaan vuonna 1016, eli siitä on nyt kulunut
tasan tarkka 1000 vuotta. Britannia juhli vuotta 1000, vallitsevat onnin rakkauskukoistus käytetään säihin tuulin tihkuun konetta. Tämä on chemtrails ja hard-tekniikkaa. Kaikkialla maailman rauhan julistus sanotaan, nyt on rauha, ei mitään hätää. Yltä kylläys nautinot köyhimmälläkin. Julistavat profeetat kansa eksyttää. Vähinkään toiset uskovat meilläkin. Eli tämä on sitä Venäjän trollaamista ja muuta kaikkia. Uskonnon merkityksen häviävä. Sitten, vallalle kaikkialla pelko kauhistus, kun miljoonat katoaa, tavarat, vaatteet jää salaa, kuiskitaan nyt ylöstempaus, vaan ankarasti kielletty on totuus tämä. Viranomaisethan estää ylöstempauksen viestin viennin. Valerauha Israelin petolliset, taivas säkkikankaksi kuuhurmeeksi, sataa maahan tuli raket veren sekaiset, kolmannes osa palaa maasta puista poroksi. Nero Diosletianus, kuin taas täällä vuori liekessä meren putoo taivasta. Todistavat säkkipukuiset yhtäällä kääntyy 1000 krossia juutalaisista. Tämä on siinä vaiheessa, kun juutalaiset tajuaa, että Jeesus olikin aito ja oikea henkilö ja tulee puuttumaan tähän tilanteeseen kulkuun. Eli näitä on just tässä edessä. Toinen koiruha on annettua Tšernobyliin, eli toinen isku Tšernobyliin tehdään. Venäläisethän sieltä on Tšernobyliä jo moukaroimassa. Toinen koiruha alas tulisoihtuna, kolmas osa vesistä virroista karvas, jano tai myrkkyyn on kuollon valintana. Merkin vastaanotta moni rikosrahvas. Tämä on se pahollisen merkki, mitä on nyt jahdattu. Kuusta aurinkoista tähdistä mustataan, kolmannes päivästä pimeä on kuin yö, surmataan todistajat säkkipukuiset, rikkoutuu rauha, alkaa hävityksen työ. Pimeys laskeutuu päälle peron orjien, on piina kuin skorpioni kuolee meret. Lyödään tuskapaiset päälle pilkkaajien, puree kielen poikki, moni läikkyy veret. Tämä on se tapahtuma, mitä Jeesus teki kookilla maakokilla tälle Venäjä Putinin joukoille. Kun 4 hurja lähtee ratsasta ja tauti, sota, puute, kuolema niminä, loput sotaan kokoaa 3. riivaa. Ja tämä on 3. antikristus Putin. 3. ihmisistä pian kylminä. Ja loppuu tähän. Kaiken päättää Mekki, ennustettu on idän kuninkaat, Persian, Arabian, armeija, Israelin kootaan voimaton. Rintele Karmelin kookin saapuu pian, Anatolian kautta iskee liitto pahan. Tämä on Venäjän liittouma, mikä hyökkää Israeliin. Ja mitä tulee sitten pelastamaan Saksan ja Ranskan yhdistynyt Euroopan joukko tulee Israelin avuksi. Mielenkiintoista tässä on se, että tässä ei puhuta sanakaan Englannista, ei sanakaan Amerikasta. Ne on voimattomia tässä tilanteessa. Siellä on puhuttu jossain vaiheessa, että siihen tulisi 200 miljoonaa joukko, mikä tarkoittaa sitä, että Venäjä on saanut mukaansa myöskin Kiinan armiot. Niin isoja massoja ei muuten saada liikkeelle. Tämmöisiä. Putin on siis 3. antikristus, mikä syöksee koko maailman 3. maailmansota, minkä jälkeen tulee sitten 1000-vuotinen valtakunta. Tässä on niin kuin tämä karu perustelu siihen hommaan, mitä meille tulee tapahtumaan lähivuosien aikana. Aikataulusta ei oikein tarkka osata sanomaan, että ilmestyskirja puhuu esimerkiksi 3,5 vuoden jaksosta. Tosin ourosti 2 jaksossa, mutta joka tapauksessa 3,5 vuoden jakso on yksi semmoinen realistinen tämä kesto tällä tilanteella. Ja mennään eteenpäin.